Joo, eli ajattelin sellaista, että mikähän mahtaa olla niin tärkeintä tuossa videoblokkaamisessa, että onko se niin kuin sisältö vai onko se laatu vai onko se kaikki ne yhdessä vai onko se niin kuin omaperäiset ideat vai se, että tehdään niin kuin haasteita ihan vitusti niin kuin kuetaata ja maideita ja muita noita saatanan juttuja, mitä niin kuin joka ikinen tekee vai miksi niin kuin seurataan jotain videoblokkaajia? Kaikkihan on jo paskoja. Tai no ei kaikki ole paskoja, mutta tämä on paska, tämä kanava. Niin miksi sä seuraat tätä? Näkyykö? Tässä Nokia 3, jota en muista enää mallinumero, 2 megapikselin huippukamera, niin tässä ei ole takanäyttöä niin, tai selfie-kameraa, niin ei mitään kärryä, mitä tässä kuvataan, mutta luultavasti ihan huippulaatu.